Nelosen myöhäisuutisissa tänään. Viimeisetkin suomalaiset sotilastarkkailijat ovat lähteneet Sri Lankasta. Maan pelätään luisuvan pian sotaan. Uutiset kello 23.05. I must do my duty. Tänään 10:00 se alkaa. Rooma. The look of love. Leffaputkessa Nelosella Julia Roberts. Perjantaina romanttinen komedia Kuka sanoo tahdon. Lauantaina Valkokankaan lemmikit. Ja sunnuntaina Mona Lisa Smile. Nelosen leffat viikonloppuisin. Kun Yhdysvaltojen laivastossa tapahtuu murha, sitä ratkaisemaan ei lähetetä siviilejä. NCIS, rikostutkijat. Lauantain myöhäisillassa Nelosella. Konsultti on mies, joka tuntee 150 asentoa. Tuotanto nimeltä Rooma. Tähän menestyssarjaan on upotettu aika huolella rahaa ja se myös näkyy. Eli puvustuksissa ja muissakin yksityiskohdissa on pyritty autenttisuuteen ja sarja ei kyllä jätä kylmäksi. Ei sotahistorioitsijoita, ei juonittelun tai romantiikan ystäviä eikä ketään muutakaan. Kohta siis tutustutaan Gaius Julius Caesarin Roomaan vuosimallia 52 ennen ajanlaskumme alkua. Ja huomatkaahan tuo K-15 ohjelma sisältää voimakkaita kohtauksia, jotka saattavat olla haitallisia lapsille. Se on henkilökohtaisimpia asioita, joita omistat. Siinä on sinun elämäsi, sinun bisneksesi, häikäisevän hyvä tarjouksesi. Henkilökohtainen mediakirjastosi, PC on sinun henkilökohtainen tietokoneesi, eikö kaiken siihen liittyvän pitäisi olla henkilökohtaista, lähtien sen valitsemisesta ja suojaamisesta, aina virittämiseen ja jopa kierrättämiseen. Niin, että kaikin tavoin PC voi taas olla aidosti henkilökohtainen. Keskustella Nordean henkilökohtaisen pankkineuvojan kanssa. Teemme sen mahdolliseksi. Hay más cosas que yo debería saber, que no sé. Mogollón. Almodóvarin odotettu uutuus. Volver. Paluu. Elokuvateattereissa. Hei, terve. Terve. Ja tsekkailen tässä vähän uutta tiimiä. No tässäpä sulle hyvä tiimi, V4-porukka. Asiantuntijoiden laatimilla V4-porukoilla pääset joka päivä helposti kiinni voittoihin. Ei, teräytetään tunnilla, ei. R-kioski, nopea ja mukava on asiointi. A4 Sport Edition. Eniten urheilullisuutta, eniten varusteita. Hei äiti, kuinka sun päivä meni? Oli aika kiirettä. Söi vähän huonosti ja nyt turvottaa. Niin käy joskus. Mut kokeiles tätä. Et arvaa mitä kaikkea mä oon kokeillut, mut mua Activia auttaa. Activia on kliinisesti testattu terveysvaikutteinen jogurtti. Sen Digestivum Essensis maitohappobakteeri helpottaa ruoansulatusta. Kun ruoansulatus vaivaa, Activia auttaa.